Ai, sä tulit takaisin. Tuhma. Okei, mä käyn tuolla vähän vedessä. Taitaan, että myrsky tykkäisi jossain merässä kävellä, mutta kun ei löydy mistään märkää kalammikkoa, mutta ihan sama. Ei pyöri! Lähtee kohta suitset pois. Mitä se oikein rimpuilee? No, se vähän haluaa hyöriä. Ja sotkee kavioita. Mä en tun kavioita kyllä pesee. Homma selvä, elikkä Anni siis pesee. Mun pitää hoitaa mun heppa kuntoon. Eli tän kavit meni nyt ihan mullaa. Kiva.